Tässä vaiheessa haluaisin kysyä vielä kilpailun lisänä näitä kivikriilijärjestöiltä. Onko jotain sanottavaa, kerrottavaa tähän väliin? Tsemppiä kaikille. Kääröt auki ja ei muuta kuin hotsia suuta kohti. Kilpailu alkaa. NYT nyt! Sitten jos siellä yleisössä katsotaan, että joku fuskaa, niin huomaa heti ilmoitus. Mutta tässä on kyllä mahdollisen selkeät pelisäännöt. Ja kolmella hotsilla kruunataan voittaja, kuka tämän suorituksen ensimmäisenä tekee. Näin on nesteytys kohdillaan ja jos ei se mene nyt, niin melkein lupaan, että suorituksen jälkeen vesi maistuu varmasti. Tää menee kyllä just silleen, niin kuin tässä vähän ounasteltiin, että ensimmäinen menee nälkeänsä, mut sitten alkaa hidastumaan. Ja se on nyt sanomattakin selvää, että näitä kun tässä katsoo, niin meikäläinen eläisi yhdellä tuolla koko viikonlopun. Mitä luulet, kuka on aloittanut tällä hetkellä niin kuin parhaiten? Toi juniori tuolla näyttää vetävän vähän aika tiukkaan tahtiin. Katsotaan, miten käy. Kyllä siellä on stailia on kyllä ihan selvästi tuolla vasemmalla nuorimmalla kaverilla. Mutta tässä tosiaan tyyli on vapaa. Aika on kulunut tällä hetkellä 5 minuuttia 15 sekuntia. Onko näin, että siellä joku aloitti jo kolmannen? Miten säännöissä onko oksentamisesta hylkää? Täällä kysyttiin, että saako ottaa väliyrjöt? Ei saa. Ja sieltä se itse asiassa tulikin ensimmäinen pihalle kisasta. Hei, raikuvat aplodit ja kiitos osallistumisesta. Mutta täällä on siis tästä katsottuna vasemmalla kilpailijan numero 2 viimeinen hotsi menossa. Mutta sehän ei vielä ei ole maaliviiva ylitetty. Anssi, isoja haukkuja! Siinä kaverit kannustaa ihan selvästi tämmöisellä pienellä vinoilulla. Pystyt parempaan. Siellä yksi kaveri. Onks tää nyt näin, että siellä on sitten kilpailija numero 2 myöskin pelistä pois? No, niin kuin tässä mainitsin, niin kiirehän meillä on. Ei. Mikäli kaikki muut luovuttaa, niin hommahan on sitten sitä myötä selvä, että kuka sen kolmen suorituksen tekee. Aikarajaa ei ole. Kolme kaveria loppusuoralla. Jokainen heistä on syömässä viimeistä hotsia 3 hotsipaketista. Ja kun 3 on sisuksissa, on maailman historian ensimmäinen hotsisyönin MM-kisojen voittaja. Annetaan tässä vaiheessa raikuvat aplodit.
Ja näin. Ensinnäkin kysymys, oliko hyvää, kannattiko osallistua? Hotsi on aina hyvää. Vähän vielä ei saanut selittää. No voin mä selittää silti. Selitykset aina kelpaa. Se tekee vähän heikkoa, kun vieressä kaveri spyttaa, että tää sai nyt kokea tää seuraava sen siitä. Tämmöstä. Parhaani tee. Kyllä hotsi aina hyvää. Hei, raikotut aplodit ja kiitos osallistumisesta. Mutta tää taktiikka ei nyt mennyt tänään voittoon asti ainakaan. Ei muuta kuin tsemppiä jäljellä oleville. Se on siitä aika pitkälle siinä. Näin on Hotsin syöni. MM-titteli ratkaistu. Sieltä tuli Ville kahden ensimmäisen hötkyilijän ohi ja vei niin sanotusti voiton edestä, nenän edestä. Kannatti pysyä rauhallisena, hiljaa, hyvä tuleva, miten se menee. Vai onko tässä nyt vielä semmoinen homma, että älä vaan rupea nyt hötkyilemään mihinkään. Eikö me voida tässä vaiheessa julistaa voittaja? Kyllä. Kipikrilli onnittelee. Juotaja onnittelee. Yleisö onnittelee. Hämeenlinna onnittelee. Maailmanhistorian ensimmäinen Hotsin syönen maailmanmestari Ville Niemi.